kosketuksessa tyyppi. Tervetuloa tänne Akun tehtaalle. Se on helvetin cool. Täällä on Twin Peaks yleisö. Tunnelma tällä on. Joo, mahtavaa. Hienoa. Kiitos, että saadaan olla täällä. Me ei olla hirveästi tehty tämmöistä akustista toimintaa, tai lähes akustista toimintaa. Tää on ensimmäinen virallinen. Tää on ensimmäinen virallinen tämmönen niinku muista. Niin kyllä me ollaan pienessä kaljassa soiteltu joskus jossain tai yksityisnommia, mutta no sehän poikkeaa tästä niin kovin paljon. Äläs nyt, me ollaan ammattilaisia. Okei, tässä on nyt niin vähän vakavampaa asiaa sit kaikille, eli kannattaa kuunnella. Vastauksen vaatiminen, lopeta vihaaminen, lopeta pelastaminen, automaattinen mielipiteiden jakaminen. Huippuilta Pariisin kevättä kaikkea ihanaa! Huoltoasemalle pelaamaan. Ollaan hiljaa, juodaan välillä kahvia ja hymillään kun rahaa tulee hurrataan. Tulen. En ole raviradan kuningas, en kilparatojen valtias, mut kolikoissa kuulen unelman. Korkeus sympääjän taivaasta. Olen noussut ja laskeudun tänne maan. Vielä kampaiden päivisin taistelen nöisin vastaan. Painovoimaan jokainen tajuaa. Voi sun perkelee. Korkeus sympääjän painajainen toteutuu. Vaikutus painovoiman katoaa.
Tehdäänkö me se nyt? Mitä me nyt tehdään? Me ollaan tultu siihen hetkeen tätä settiä, jossa saksofoni kaivetaan esiin. Ja laitetaan se saman tien takaisin. Niin, ja laitetaan saman tien takaisin. Joo, mut siinä vaiheessa kun se on kaivettu esiin, niin se on kaivettu esiin ja No näinhän se monessakin asiassa menee. haetaan silloin se saksofoni. Mä en tiedä miten me aina meidän lyhyissä ja sekavissa välispiikeissä päädytään joka kerta tietynlaisiin viittauksiin. Se varmaan on aiheellista, jotta me saataisiin tietynlainen vaaran tunne tähän meidän rock'n'roll-toimintaan. Mennään sinne. Me ollaan sovitettu tätä vähän uudestaan saksofonilla. Aamulla nousin, löysin sun vuoteesta. Aamulla toisin, kun sä et jaksanut nousta, sanotaan jo jäädä täällä. Mä en tiedä koskaan minnekään. Verhot aukaisin, maailma oli tulessa. Kauhistuin toisin, kun sä sua ei kiinnostaa. Sulle verotin kansin ja se VTVstiin. Mut siellä on uutisen valmiiten itseni vaikka WC. Toiset katsoo, toiset tanssijoita. Toiset katsoo, ne hienostoita. Joka toisella oli keskistä ADHD. Eivä taida tulla alle sitä eikä siihen eteen näin tee. Katsas minuuttia, et mä voitais Jos mä suljen mun silmät, ei oo mitään pahaa. Jos sä kultaisella riekalla aurinkorantaa. Ja mulla on tunneet, jotka mua lisää. Et se ihmistä, joka täällä vastuuta kantaa. Mut joka luku aina samalla luokka rahaa. Kysyn, voisiko täällä rakkautta saada ja pois antaa. Enkin halua rakkautta saada ja pois antaa. Yksin kaduille uuden maailman puolella. Pari välille monella huokkua. Jos enkin halua ja kausteiden rikkaita teos se sen teemme.
on vielä hetkiä, joka ei lopu koskaan. Saapuisi hiljaisuus, kertoisi minulle kuinka kaikki lopulta katoaa. Taivaalla ja juoksin selässä kylmiä väreitä ja ulkona kesäyö. Satoi kasvoille kyneitä ja ulkona kesäyö. Satoi kasvoille kyneitä ja ulkona. Joo, tää kato vähän videoa. Kiitos.